Suomi tunnettiin ennen koulutuksen kärkimaana. Nyt oppimistulokset ja koulutustaso on kuitenkin heikentynyt. Mistä tämä johtuu ja mitä asialle pitäisi tehdä? OAJ:n puheenjohtaja kertoo. OAJ:n puheenjohtaja Katarina Murto, tervetuloa verkkouutisten haastatteluun. Kiitos. Mistä suomalaisten oppimistulosten ja koulutustason lasku johtuu? No se johtuu useastakin syystä, mutta taustalla on varmastikin 90-luvun laman seuraukset siitä, että koulutuksesta on leikattu, meidän koulutusjärjestelmäämme on pidetty hyvinkin itsestäänselvyytenä ja ehkä ei ole osattu panostaa siihen riittävästi. Ja erityisen kipeitä päätöksiä tehtiin 2010-luvulla, kun koulutuksesta leikattiin noin 2 miljardia euroa. Ja oppimisen tason lasku on näkynyt jo sieltä 2000-luvun alkupuolelta lähtien. PISA-tulokset ovat kääntyneet todella hälyttävään laskuun 2006 alkaen. Ja nyt sitten viime syksyn OECD:n raporttikin osoittaa, että meidän nuoren työikäisen väestön koulutustaso on laskenut jo alle keskitason, eli olemme siellä Turkin ja Chilen välissä. No toisaalta sitten tämä inkluusio 2010-luvun alkupuolella, lähtökohta sinällään erittäin hyvä, eli tämä yhdenvertaisuuden edistäminen kaikille oppijoille, mutta samassa yhteydessä ei ole varmistettu riittäviä resursseja, ja tämä on tiedetty jo pidemmän aikaa, eli siellä on aivan liian isot ryhmäkoot meillä perusopetuksessa, myöskin pienryhmiä eikä erityisluokkia ole riittävästi tarvittaessa saatavilla, eikä myöskään erityisopettajia. Eli jokaisen oppijan oikeus yhdenvertaiseen opetukseen ei itse asiassa toteudu, ja tämä kuormittaa opettajia hyvin paljon. Mikä sitten selittää näitä oppimistulosten erojen kasvua? Sosioekonomiset erot ovat vaikuttaneet nyt myöskin hyvin paljon siihen. Enemmistö meillä lapsista ja nuorista kyllä voi hyvin ja oppivat hyvin, mutta sitten se joukko, jolla on niitä haasteita oppimisen suhteen, niin se valitettavasti nyt on kasvussa ja siellä on erinäisiä tekijöitä, neuropsykologisia ongelmia, erilaisia mielenterveyteen liittyviä haasteita ja niin edelleen. Ja kyllä se on huolestuttavaa, että meillä kolmas osa perusopetuksessa olevista lapsista tarvitsee tukea oppimiseen, ja sitä tukea ei nyt riittävästi tarvittaessa saa. Tässä julkisuudessa on puhuttu paljon näistä S2-lapsista ja nuorista, niin miten heidän oppimistulokset, miten sitä voidaan niin kuin edesauttaa, että he saisivat riittävät valmiudet? No meillä täytyisi olla enemmän myöskin näitä S2-opettajia saatavilla, eli pitää varmistaa kelpoisten opettajien määrä ja opettajien koulutuksen määrän lisääminen vastaamaan sitä tarvetta. Myöskin tiloissa on haasteita ja liian nopeasti sitten integroidaan yleiseen opetukseen sieltä valmistavasta opetuksesta, eli se pitäisi olla pidempi jakso pari vuottakin tarvittaessa. Onko oppimisen tai opetuksen sisällöissä jotain sellaista, mitä pitäisi muuttaa, että nämä niin kuin tulokset paranisivat? No siihen on vaikea ottaa yksiselitteistä kantaa, että perustaitojen vahvistaminen on tärkeää. Että meillä on nyt valitettavasti kasvanut se joukko nuoria, jotka ei peruskoulun jälkeen osaa riittävällä tasolla lukea tai sitten myöskään matemaattiset taidot ovat laskeneet, niin kuin PISA-tulokset osoittavat. Eli perustaitoja täytyy vahvistaa, ja sen takia OAJ on muun muassa näissä hallitusohjelmatavoitteissa esittänyt tämän vähimmäistuntimäärän nostamisen, jolla näitä perustaitoja voitaisiin vahvistaa. Tällä vaalikaudella koulutukseen on satsattu lisää rahaa ja on pidennetty oppivelvollisuutta. Miten arvioitte nykyisen hallituksen tekemiä päätöksiä koulutuksen osalta? No se on myönteistä, että tällä hallituskaudella nyt on koulutuksen arvonpalautus käynnistetty ja on myöskin panostettu rahaa koulutukseen. Ja esimerkkinä voi todeta muun muassa tämä oppivelvollisuusiän pidentämisen, mikä on hyvä asia. Mutta samassa yhteydessä valitettavasti jäi sitten toteuttamatta tämä oppimisen tuki myöskin toiselle asteelle, ja se pitäisi toki niin kuin varmistaa varhaiskasvatuksesta aina sinne korkea-asteelle saakka. Ja myöskin sitten toisella asteella tämä oppilashuollon toimimattomuus, opinto-ohjauksen riittämätön määrä, niin sekin valitettavasti jäi toteuttamatta. Mutta sitten voisin mainita esimerkiksi tämän opettajarekisterin, mistä olemme todella iloisia, ja OAJ on sitä pitkään jo tavoitellut ja edellyttänyt, ja nyt se valmistelu käynnistettiin. Ja on tärkeää, että se myös jatkuu seuraavalla hallituskaudella ja siihen panostetaan rahaa. Sillä me pystymme ennakoimaan opettajan koulutusmääriä paremmin. Mitäs tässä, kun puolueet nyt julkaisee erilaisia vaaliohjelmia koulutuspolitiikasta ja muista, siellä on monessa tullut esiin tämä, että halutaan niin kuin perusasiat peruskoulussa kuntoon, niin miltä nämä julistukset näyttää niin kuin ammattilaisen näkökulmasta?
No se on erittäin myönteistä ensinnäkin, että koulutuksesta ja sen tilasta ja tarpeesta puhutaan laajasti ja laajasti kaikki puolueet ovat myöskin tutustuneet OAJin hallitusohjelmatavoitteisiin, koska siellä on hyvin paljon tuttuakin. Meille on ehdottoman tärkeää se, että perusrahoitusta lisätään pysyvästi yli hallituskausia. Nyt se viime vuosikymmenen 2 miljardin euron käppi, niin se täytyy kuroa. Sitä pitää lähteä kuromaan kiinni, mutta nyt on tärkeää, että ne akuutit ongelmat, mitä meidän koko koulutusjärjestelmään liittyy tällä hetkellä, ne korjataan. Mitään isoja uudistuksia tai selvityksiä ei tarvita, että se ei meille riitä, että koulutuksesta ei leikata, vaan nyt se suunta pitää kääntyä. Ja me tarvitsemme lisää rahaa ja resursseja. Ja koko koulutusketjusta pitää huolehtia. Eli mitä seuraava hallituksen pitää tehdä, jotta tämä kehityksen suunta muuttuu? No jos niin kun ehkä pääpointteja nostaa, niin ensinnäkin tietysti varhaiskasvatuksen laatu täytyy turvata. Meillä täytyy olla riittävästi varhaiskasvatuksen opettajia siellä, eli opettajan koulutusmääriä täytyy nostaa. 2-vuotinen opetus pitää saada pysyväksi. Tämä oppimisen tuki täytyy saada toimivaksi varhaiskasvatuksesta aina toiselle asteelle, mielellään korkea-asteelle saakka. Se on aivan ydinkysymys. Myöskin perusopetuksen vähimmäistuntimääriä tulisi nostaa näiden perustaitojen vahvistamiseksi. Toisella asteella, niin lukiossa, siellä on tehty hyvin paljon uudistuksia, rahoitus täytyy turvata. Ja siellä erityisesti nyt tämä oppimisen tuki ja opinto-ohjauksen määrän lisääminen ja ammatillisella puolella lähiopetuksen määrä ehdottomasti täytyy turvata. Ja korkea-asteella sitten toki korkeakoulutettujen määrää täytyy nostaa, jotta saavutamme sen tavoitteen siitä, että vähintään puolet ikäluokista saavuttaisi korkeakoulututkinnon, koska meidän täytyy nostaa koulutustasoa ja osaamistasoa tässä maassa, mutta se tarkoittaa myös samalla sitä, että rahoitus täytyy turvata ja riittävä opetuksen ja opettajien määrä. Ja sitten taiteen perusopetuksen ja vapaan sivistystyön myöskin saatavuus ja laatu täytyy turvata ja esimerkiksi hyödyntää paremmin vapaata sivistystyötä tässä kotouttamisessa. Uskotko, että Suomi voi vielä palata koulutuksen kärkimaaksi? No ehdottomasti, ja se on oikeastaan minun mielestä ydinkysymys, jotta me pystymme säilyttämään sivistys- ja hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuudessa. Että vain koulutuksella Suomi voi pienenä maana täällä pärjätä ja osaamisella, ja opettajat tekevät sen koulutuksen, eli täytyy pitää myöskin huolta siitä, että meillä on riittävästi koulutettuja opettajia, ja se alan vetovoima säilyy. Hyvä, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.